Huomenta. Se on Petteri. Moro. Tänään mä asetan itselleni tavoitteen pitää tän mun daily vlogini alle 5 minuutissa. Katsotaan mitä näiden käy. Katsoin eilen noita statistiikkatietoja siitä, että kuinka pitkään mun video katsotaan. Ja tää on varmaan ihan yleinen YouTubessa, että noin 50-60% siitä mun videon sisällöstä niin itse asiassa katsotaan. Ja se loppu 40% on sellaista, mitä harvempi ihminen sitten kattoo. Niin mä nyt kokeilen sillä, että vaikuttaako se siihen, että jos mä yritän pitää nää mun daily vlogini alle 5 minuutissa, että vaikuttaako se siihen, että kuinka kauan niitä katsotaan. Tätä on empiirinen testi. Se, mikä on oikein pituinen video, niin totta kai riippuu sitä videon sisällöstä. Ja tämmöisessä daily vlog-tyyppisessähän se sisältö tietysti vaihtelee päivittäin. Mutta mä haluaisin nyt kuulla teidän mielipiteitä siitä, että minkä pituinen on hyvä video. Että kuinka pitkä on semmoinen video, mitä jaksatte katsoa alusta loppuun? Vai missä vaiheessa sitä videota yleensä katkaisette sen kattomisen? Mulle vitsailtiin sitä jossain videossa, että meikäläinen tekee liian lyhyitä työpäiviä, niin tänään on sitten päivä, jolloin mä oon täällä työpaikalla 7:30 ilta 6. Eli nyt on todellakin pitkä päivä luvassa. Aika monet tahot suosittelee sitä, että nämä YouTube-videot olisi 3 ja 5 minuutin välillä. Ja vielä sillä tavalla, että se niin sanottu sweet spot olisi siellä lähempänä 3 minuuttia. No, ehkä nämä 3 minuutin My Day-pätkät olisi vähän turhan lyhyitä, mutta mä luulen, että se 5 minuuttia voisi olla jopa aika hyvä. Nyt oli taas semmoinen hetki, että meikäläinen kyllä fiilaa tätä mun työtä aika paljon. Pääsin esittelemään ensi vuoden valinnaisaineita ja valinnaisaineshakki kautta muuta strategiapelikurssia. Kaikki varmaan tietää, jotka täällä mua seuraa tai tilaa mun kanavaa, että mä tykkään tosi paljon erilaisista peleistä ja niin lautapeleistä kuin sitten tämmöisistä netissä pelattavista videopeleistäkin, niin on aika mahtavaa päästä tekemään niin kuin työkseen opettaa niitä asioita, mistä itse on niin kuin superkiinnostunut. Et jos miettii omaa kouluaikaa, että voi kumpa mullakin olisi ollut kurssi, missä mä olisin päässyt pelaamaan. Ei. Tihvi. Huomenna. Nyt mennään tsekkaan, että löytyisikö kioskista mulle pakettia. Kiitos. Aika nätisti on toi lumi jäätynyt noihin ikkunoihin. Tulee semmonen aika taianomainen fiilis. Sitten seuraa ostosten esittelypätkä. Tuli hommattua tänään puhelimen kiinnikesysteemi, millä sen saa kiinni kaikkiin noihin varsiin. Tähän tyyliin. Vaikuttaa oikeasti aika tukevalta ja laadukkaalta laitokselta. Sitten näitä muita ostoksia, niin tuli tällaiset kengät, kevyet kengät, pienet reissuun. Tuli tällaiset kengät, nämäkin on aika tämmöiset kevyet ja varmaan mukavat jalassa siellä kuumassa. Ja sitten on vielä yhdet kengät, on tämmöiset varvasläbärit. Tämmönen oli meikäläisen tää päivä ja nyt mä luulen, että nyt on sen verran materiaalia, että voi tehdä tiukkaa jo saada koko pakettia siihen aamun mainitsemaani rajaan, eli 5 minuuttiin. Eli pistetään tää video pakettiin ja jatketaan luultavasti huomenna uuden videon parissa. Kiitos kun sä katsoit tämän videon ja muista tilata kanava. Ciao, moro!